Kone käy kuumana. Miten siis kaasu laitetaan pohjaan? Ui saakeli! Hienoa! Se on kova juttu. Toronto Maple Leafs vastaan Ottawa Senators. Äijät. Toronto. Mä sanon oikeesti. Nyt. Moi kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun viikkoa. Mä oon nyt lähdössä ajaa Lahteen, ajaa jääkonetta. Kyllä, mä pääsen ajaa jääkonetta. Mä ajattelin tässä videossa kokeilla jotain vähän erilaista. Eli rehti vlogi teille mun viikosta, mitä mun elämässä tapahtuu. Tää viikko on nimittäin aika hektinen. On tää jääkoneajo, sitten on lätkätreeniä, NR-turnausta ja muutenkin vaan perusarkea. Näette vähän verhojen taakse, mitä mun elämässä tapahtuu tällä viikolla. Lisäksi myöhemmin tässä videossa mä kerron teille mun sisältösuunnitelmat nyt tulevaisuudessa toukokuusta eteenpäin. Mä haluan olla avoin teidän kanssa, mitä mä oon suunnitellut ja kysyä kans vähän teidän mietteitä. Mutta tästä lisää myöhemmin. Nyt jääkoneen ajoon. Joo, huomenna pitää vielä hallilla pelata, niin ei saa vetää laidassa läpi. No niin, ja Jokerit pelsupeli sit huomenna, että mä opettelen täällä, jos oppis ajaa tätä jääkonetta, niin eiköhän tää sit tästä. Huomenna jääkunnossa. Nyt on kyllä kova. Joo, mä harjoittelin tätä viime vuosia 2K10 pelissä. 3 minuutissa jää ajettua. Ei riitä aikaa. 99 piste. Oi. Tää on kyllä kokemus, täytyy sanoa. Aika tämmönen terävä vehje. Tottelee rattia aika kivasti. Vähän kääntää, niin saman tien on nokka siellä. Kone käy kuumana. Miten siis kaasu laitetaan pohjaan? Ui saakeli, mä uskalla painaa enemmän. Pieni siivu olisi jäänyt päädystä ottamatta. Joo, olisi jäänyt. Mä en uskalla mennä lähelle noita seiniä, ettei käy huonosti. Suomen hitain jääkonekuljettaja. Erätauko kestää 40 minuuttia tällä vauhdilla. No niin. Sitten vaan peruutus tonne. Elämää kuin räikkösen kivi. Tämmöstä tänään Lahdessa. Peruspäivä. Jääkone ja takas kohti Espoota. Varmaan parempi, että he tulee. Takas kotona Lahdesta. Ollaan Oonan kanssa rupeamassa kattoo Black Mirroria. On muuten hämmentävä sarja. Siinä on poitsu. Se on väärä lelu. Kyllä me löydetään oikein täältä. Siitä. Noi. Se on kova juttu. Mutta tosiaan mä jätin tällä viikolla nyt maanantain ja tiistain kuvaamatta, koska ei tapahtunut mitään. Mä siivosin ja editoin. Eli kyllä, mä siivosin. Meillä on aina siistiä. Se ei oo totta. Tää on oikeasti se, kun tuli lapsi elämään, niin se on vaikeampaa pitää kämppä siistiä. Vai mitä? Mut joo, tosiaan keskiviikon-sunnuntai näette tässä jaksossa ja tosi paljon tapahtuu näinäkin päivinä, eli paljon saatte kontenttia. Täällä tää yksi Tartsan kiipeilee. Kerttu, haluatko sä sanoa moi kameralle? Siinä on Kerttu, meidän mäyräkoira. Tämmönen perhe täällä. Miksi tuolla on novellepurkki tuolla? Saipa Lukko, voitat 2-1 Saipalle. Saipa johtaa Game 4. Tää olisi kyllä shokki itelle. Siis mä oon pitänyt Lukkoa koko vuoden ihan liigan parhaimpana joukkueena. Se tuli aika kivalla muuvilla. Mut mä oletan siis vieläkin ite, että Lukko kyllä nousee tää Saipa-sarja. Saipa olisi hieno tarina, Raipe ja kumppani, mutta en mä vaan usko, että riittää loppuun asti. Tää on tää meidän olkkari siis. Me yritetään aina joka päivän lopussa siivota tää, mutta tätä pitää siivoa koko ajan, kun täällä on näitä koiranleluja ja sitten täällä on näitä pauvanleluja. Kaikkea mahdollista sekaisin. No niin, meillä on 6v6-pelit alkamassa. Mä voin näyttää tämän mun ohjaimen nopeasti. Jos joku ei ole nähnyt, mulla on tämmönen custom kapula. Tosiaan nää 6v6. ECL pelataan Euroopan mestaruusliiga. Mulla on tämmönen rekki aina, mä kuvaan mun reaktioita ja sitten jotenkin pelikuvaa ja tänään on ihan lähetyspelit. Tämmönen promo, että kannattaa katsoa Sports Gamerin näitä striimejä ja nettisivuja, jos kiinnostaa nämä pelit enemmän. Että näytän ton nettisivukin taas nopeasti. Sportsgamer.gg, niin täältä pyörii nämä
kaikki liigat ja turnaukset, täältä voit tehdä itsellenne joukkueita ja kaikki SM-kisat ja kaikki pyörii saman sivuston kautta. Periaatteessa ainoa mesta, missä pelaa NRiä kilpailullisesti Euroopassa. Mutta mä menen pelaamaan, palataan sen jälkeen. Hienoa, terve mikä maali. Pelit voitettu. Tähän väliin mä haluan puhua teille mun tulevaisuudesta NRin kilpapelaamisen parissa. Niin kuin moni on nähnyt, turnauksia on ollut tänä vuonna varsinkin paljon vähemmän ja palkintopotit on romahtanut. Iso syy on se, että NHL:n MM-kisoja ei enää järjestetty tänä vuonna. SM-kisat pelattiin justiin, siellä oli voittajalle kirjaimellisesti palkintona uusi NRi. Ja mä oon tehnyt päätöksen, että mä en tuu enää pelaa tämmöisissä turnauksissa, missä ei oo mulle, tiedätkö, mistä mä en saa enää mitään takas. En mä tässä vaiheessa mun elämää. Ei siinä ole mitään järkeä, mä en pelaa niistä titteleistä, mä oon voittanut ne tittelit jo. Mä tarviin sieltä jotain takaisin. Tällä hetkellä mulla on paljon kannattavampaa tehdä teille vaikka BA Prota, franchisea, mitä vaan kontenttia käytännössä. Ja keskittyä niihin juttuihin enemmän, koska fakta on se, että tää on mun työ. Ja tällä hetkellä tuntuu, että tää on menossa enemmän, se kilpapuoli on menossa enemmän harrastamisen puolelle. Ja jos se menee siihen, sit mä haluan keskittyä enemmän oikeaan lätkään, koska se on ollut itselle superhauskaa tällä hetkellä. No. No niin, me ollaan NRS-kenessä tutu Nick Danglesin kanssa täällä ollaan salilla. Ei oo mitään arkipäivästä. Mä oon ollut siis salilla viimeksi 5 vuotta sitten, mutta tääkin vähän tosta lätkäkeissistä, mistä mä puhuin, että mä haluan panostaa siihen enemmän, niin mä haluan kuntoon. Ei nyt edes mikään lätkävuoden takia, vaan ihan niinku itteni takia. Haluan kuntoon. Ohjelma niinku perus OK kunnossa, mut lihaksia ei kauheasti oo ja kunto on heikko. Sitten kämpillä kävin vielä kavereiden kanssa lounaalla. Oli hyvä ottaa tommonen burgerisalin jälkeen, just puhuin sit kunnosta. Mutta hei, hyvä proteiini. Anyway, mä oon nyt tekemässä SM-kisoista videoa, jonka te ootte jo nähnyt silloin, kun tää video on tullut. Varmaan edellinen video just ennen tätä. Mä voin nopeasti näyttää vähän, miten tää editointi toimii. Esimerkiksi tämmöisessä SM-skaba-videossa. Eli turnausvideoissa ja yleensä huttivideoissa kanssa. Mulla on tämmönen kaava yleensä. Eli mä raakaleikkaan. Tässä oli eka semmonen 10 tuntia matskuu. Mä oon leikannut parhaisiin paloihin joku 50 minaa. Sitten mä teen skriptin videoon. Eli mä teen tarinan videolle, jonka mä sit vaan sanalta luen tästä skriptistä, minkä mä oon tehnyt, ja siitä tulee sit äänite tohon videoon. Eli kun te kuulette videoissa noita pidempiä äänitteitä, niin mä en oo tehnyt niitä niin kuin noin vaan äänittäen. Mä oon miettinyt vähän, että mitä mä haluan sanoa ja mikä olisi just paras niin kuin videolle ja näin. Että näihin suunnitteluihinkin menee aina pikkasen aikaa totta kai, että tulee hyvää kamaa. Mutta joo, tällaista. En saa tätä kyllä tänään valmiiksi. Mä teen tässä 4-5 tuntia näitä hommia. Sitten taas pari tuntia perheen kanssa ja sitten lätkätreeneihin. Mä perhana just puhuin näistä turnauksista, niin ECL:stä tuli 1v1 just julkistettiin. Alkaa nyt toukokuun 2. Ja täällä on 800 € voittajalle. Ja muistakin sijoista saa jotain, niin perhana. Tässähän pitää pelatakin. Se on sit treeni-aika. Ekaa kertaa nyt 2,5 viikkoa jäällä. Ollut viimeksi silloin Stadin liigan finaalissa pelaamassa. Katsotaan mikä on formi. Voitettu kultamitalin jälkeen. Meillä on Anhosen kanssa treenejä vielä tää kuukausi. Eli tässä on varmaan itse tuu vielä 2-3 jäät vetää ennen kesää. Mä oon sit menossa semmoseen kesäliigaan kanssa. Kesällä tulee kanssa jonkun verran jäitä. Et ei mulla nyt silleen isompaa breikkiä tuu missään vaiheessa. Sieltä aika se. Mä tuun näyttää teille treeneistä vaan paris minuutissa. Parhaat palat, mä en nyt tee tästä mitään pidännettyä. Kiitos muuten Kerkkoselle, mä sain mailan lainaa. Mä unohdin mailat himoa. Vitsi mikä ammattiurheili. Saa nähdä miten nyt pärjää ilman Luotto Warriorin mailaa. Kesän jälkeen tiiäksä, treenataan siellä salilla jalkoin. Noin tulee jäämään kiinni siitä ensi vuonna. Lähelläkö?
Toinen syy oli siis se, että Eki ei ehtinyt mun harhautukseen. Se oli vielä siellä. Joo. Nyt mä haluan kertoa teille mun sisältösuunnitelmat YouTuben osalta ja muutenkin nyt ainakin kesän ajaksi. Niin kuin moni teistä tietää, mä sain ennen editointiapua, mutta tällä hetkellä mä joudun tekemään kaiken itse, joten muutokset on tarpeen. Aloitetaan 2 kanavan pääsarjalla, eli Be a Pro ja Franchise. Nämä sarjat tulee siirtyä 100% YouTube-liveihin. Syy on se, että mä haluan julkaista näitä sarjoja enemmän kuin kerran viikossa, ja niin kuin ootte nähnyt, se on viime aikoina ollut vähän vaikeeta. Mulla vaan ei ole aikaa tehdä näitä sarjoja ja editoida näitä siihen tahtiin, kun mä haluaisin, että mä saisin nää just kerran viikossa ulos. Mut mä oon itse asiassa tosi innoissani tästä, koska livessä saa ihan uuden elementin näihin sarjoihin mukaan, eli live-chatin. Mä näen teidän kommentit livenä, ja kontentti on tietenkin kans autenttisempaa, kun mä en voi sitä editoida. Mut mulla on myös keinot lisätä liveihin juttuja. Ja YouTube-livejä voi myös katsoa jälkikäteen, eli teidän ei tarvi olla liveen aikana paikalla, jotta te voitte seurata näitä sarjoja. Okei, ja miten normivideot? Mä tuun tekemään jatkossa 1 videon per viikko. Aiheena on erilaiset NR-videot, haastevideot, IRL-jääkiekko-videot ja enemmän myös tämmöistä vlogia. Eli kun mä siirrän Be a Pron ja Franchisein liveihin, mulla on aikaa videoiden osalta keskittyä eri juttuihin ja samalla toteuttaa ja tuottaa ne, editoida ne sillä tasolla, kun mä haluan. Mä haluan myös tehdä tänne YouTubeen aikataulun, jotta kaikilla on selvää, että mitä te tuutte näkemään tällä kanavalla ja milloin. Ja tässä se on. Maanantai kello 3 Be a Pro-striimi. Keskiviikko kello 3 Franchise-striimi. Ja molemmat näistä tulee kestää noin 1–1,5 tuntia per sessio. Näin mä ajattelisin. Ja sunnuntaina kello 3 tulee aina joku video. Eli maanantai, keskiviikko, sunnuntai kello 3. Pitäkää ne ajat mielessä. YouTube Shortseja mä tuun kanssa uploadaamaan videoista ja striimeistä tuttuun tapaa, mutta niitä mä en tuu aikatauluttaa erikseen. Mä tuun myös lisäämään membershipsit tänne kanavalle. Eli hinta on 4,99 kuussa. Te voitte tukea mua ja ylipäätään mun kanavaa. YouTubessa saatte mun kanavalla teidän käyttäjän nimen viereen nämä hienot pätket. Voitte käyttää kommenteissa näitä custom emoteja. Ja lisäksi näette mun jokaisen videon 24 tuntia etukäteen. Ja mä haluan painottaa, että nämä membershipsit ei ole millään tavalla pakollisia ja te ette missään mitään mun kontenttia, jos te ette sitä hanki. Nämä on vaan teille, jotka haluaa nimenomaan ekstrana tukea tätä mun toimintaa. Ja vaikka YouTube on ylivoimaisesti mun ykkösjuttu, mulla on myös muita someja, josta mä jätän linkit tonne deskiin ja mä kirjoitan jokaisen somen viereen vähän, että mitä te missäkin somessa tuutte näkemään. Mä tuun tekemään sen muutoksen jatkossa, että mä en yhtä paljon uploadaa samoja juttuja ristiin eri someihin. Eli mä haluan pitää jokaisen somen freesinä, joten jos mun kontentti kiinnostaa, mä suosittelen seuraa käytännössä kaikki mun some. Kaikki mitä mä kerroin teille tulee voimaan 5. toukokuuta, eli 5.5. Tässä on vielä pari videoa, jota mä haluan tehdä ennen sitä. Mutta kertokaa mitä ootte mieltä. Mä tuun tällä kaavalla tekemään kontenttia ainakin nyt kesän ajan. Ja jos te tykkäätte tästä, ja tietenkin minä itse tykkään, niin tää tulee jatkuu myös tulevaisuudessa. Perjantai-ilta ja Voice of Finland. Tää on pari vuotta ollut mun ja Oonan tämmönen bravuri aina perjantai-iltaisin viettää tän ääressä ilta. Siellä on Oona peito alla. Mä en oo tänään kuvannut, koska Oona on kipeä. Tosi kipeä. Maha kipeä ja kuumetta on ja kaikkea mahdollista. Nyt on siis pääsiäisviikonloppu. Vähän ikävää, että nyt menee ainakin Oonalla sairastellessa ja toivottavasti mä en sairastu. Pitää katsoa. Mulla on kanssa perjantai-illa sushi. Sushi on omaa ihan lempiruokaa nykyään. Mutta joo, saa tosiaan nähdä kuinka paljon mä nyt kuvailen viikonloppuna. Toinen on tossa kunnossa, niin en mä ihan kauheasti viitti. Vielä pitää sanoa, jos mä menen joskus Voice of Finlandiin. niin, 4 silmä. Ylivoimainen ääni ratkaisee vaiheessa biisi. Kuka ei oo ikinä vetänyt, vitsi räjättäis pankki. Lauantai-päivän koiralenkki. Tosiaan ollut viimeinen 1,5 vuorokautta aika rankka. On ollut tosiaan tänään vähän parempi olo, mutta joo, paljon joutunut olemaan vauvahoitohommissa nyt. Ja tää aamupäivä meni mulla sen SM-kisavideon tekemisessä. Se on nyt valmis. Vihdoinkin. Vähän tämmönen erilainen pääsiäinen. Kotona on ollut onneksi nyt vähän parempi olo, et eiköhän se siitä lähde. Kerttu hei, otetaanko koiraesittely? Kiva. Tuukse katokse. Tässä et yhtään kuuntelemaan, sä oot perusmäyräkoira. Tässä on Kerttu, 3 vuotta, karkeakarvainen mäyräkoira. Itsepäinen kuin mikäkin.
koirakouluun tarvis rehellisesti. Mä oon nyt tässä vajaan 3 vuoden aikana, kun meillä on toi kerttu, niin rakastunut mäyräkoiri. Siis en tiedä, tuunko elää enää elämässäni aikaa, milloin mulla ei tuolle mäyräkoiraa. On kyllä niin vallottava luonne näillä tyypeillä, että varsinkin tällä meidän kiertueella. Formula-osakilpailu alkamassa. Tää on meidän joka viikkoinen juttu kattoo aina formuloita. Niin kuin mä sanoin mun viime vlogissa, formulat ja NHL, jääkiekko menee mulle käsikädessä. Siinä on 2 urheilulajia, jota mä tykkään seuraa eniten ihan ylivoimaisesti. Ollut koko elämässä. Mä en oo nyt liikaa kuvaillut, koska Oona nyt rupee pikkuhiljaa olla terve, mutta vaavi oksenteli koko päivän ja tää nyt on vähän ikävää ollut. Mutta hei, NHL:n playoffit alkoi yöllä. Mä haluan kertoa teille mun pudotuspeli ennakon. Mä luulen, että tää voisi olla hyvä tähän videon loppuun vielä. Joten tässä on mun pudotuspelipuu. Käydään nyt nämä ensimmäisen kierroksen parit läpi. Mitä mieltä mä oon näistä pareista, ja sitten sen jälkeen mä kerron teille mun Stanley Cup-suosikin, vaikka te tästä näette, ja sitten kerron vähän seuraavia rundeja, mitä mietteet niistä, ja Oonakin voi kertoa mielipiteensä, kun sä tiedät lätkästä niin paljon. Lähdetään tosta Winnipeg St. Louis, mä laitan Winnipegin 4-2 jatkoa. Tässä on 2 jengiä, mitä mua ei rehellisesti kauheasti kiinnostaa. Jännä nähdä Winnipegistä, että onks ne viime vuosien playoff-demonit selätetty, ja varsinkin Hellebakilla tuleeko se saamaan playoffeissa mitään kiinni. Viime yönä nyt oli jo ensimmäinen peli tästä sarjasta, Winnipeg voitti. Luottakaa muhun, nämä mun bracketit ei millään tavalla nyt ota huomioon noita eilisiä pelejä. Jos seuraatte mua IG:ssä, tiedätte, että mä laitoin tuon bracketin sinne ennen kuin playoffit alkoi. Mut anyway, NHL on paras joukkue runkosarjassa. Mä luulen, että sieltä vähän puuttuu se tähtitalentti ja semmonen... Siis on siellä syvyyt joo, mutta jotain siitä jengistä puuttuu. Et ne menis mun mielestä pitkälle. Mut kyllä ne St. Louisin hoitaa. St. Louis on kuitenkin ollut sen verran iskus viime aikoina, että mä annan niille pari peliä. Ja sitten Oonan veikkaus, Winnipeg St. Louis ensimmäinen kierros. Kuinka paljon? St. Louis. Onks ne BO7? Joo, BO7. Nopeasti ihan 4-1 Winnipeg. 4-1 Winnipeg. Noniin. Mulla oli siis 4-2. Niin. Laine pelasi joskus Winnipegissä. Laine pelasi joskus Winnipegissä. Aika hyvä. Joo, se pelaa... Tiedätkö missä pelaa nykyään? Tää on hyvä tämmönen kyselysessio. Laine. Niin, missä se pelaa? Ui, Kerttukin tulee, eikö se tiedä? Sori. Joo. Ei. Sitten tähän tulee semmonen 1000 years later. Niin tulee. 2000 years later. Anaheimissa se oli ennen. Anaheimissa, okei, nyt loppuu tähän kyllä. Sä oot joskus pelannut siellä. Ei oo ikinä pelannut Laine Anaheimissa. Nyt mennään seuraavaan. Sillänen pelas Anaheimissa. No melkein. Nyt mennään seuraavaan sarjaan. Se pelaa Montrealissa. Okei. Olisi tullut ehkä 4. 4. Yes. Dallas, Colorado, seuraava sarja Oona. Ja täällä on siis... Koska nää on tosi kovia molemmat. Anna mä puhun. Siis vitsi kun Heiskanen olisi terve playoffien alusta. Ja vitsi kun Ranta olisi pikkasen pidempään pelannut Dallasissa. Mä todella luottaisin Dallasiin, mutta tällä hetkellä Colorado on mun mielestä NHL:n parhaimpia joukkueita. Ja Colorado on mun Stanley Cup-suosikki, koska nopeus tappaa nykypäivän NHL:ssä. Colorado on liigan nopein jengi. Ne on niiden jengi saanut ihan ylös alas käännettyä nyt kauden aikana. Nyt siellä on hyökkäyksessä leveyttä. Totta kai siellä on tähtipoveria, ykkösen sentteri McKinnon, NHL paras pakki Makar. Ne on saanut maalivahtipeliä. Niiden kapteeni tulee takaisin Landeskog nyt pudotuspeleissä. Mä luulen, että Colorado menee päätyyn asti. Ja Dallasilla on ollut sen verran vaikea, että Heiskasesta ei ole tietoakaan vielä. Niin. Mä nyt laitan Colorado 4-2 voittaa Dallasin. Oona veikkaus Dallas-Colorado-sarjaa. Tää menee Game 7, tää on 4-3 Coloradolle. Oho, aika kova. Tää on jännä. Te näette tämän videon varmaan, kun playoffit on jossain tai eka runde jossain puolivälissä kautta lopussa jossain siellä. Niin jännä nähdä sit, kuinka oikein tää menee. Te tiedätte, kun katsotte vähän paremmin. Vegas, Minnesota. Tähän nyt tosi nopeasti. Minnesota en oo kattonut mitään koko kaudella. Mulla on tosi vähän dataa Minnesotasta. Mutta Vegas on mun toinen Stanley Cup-suosikki Coloradon kanssa. Vegasista ei kukaan tykkää, mutta siellä on mun mielestä puolustus. NHL levein. Hyökkäyksessä on ne johtavat hyökkääjät Jack Eichelin johdolla ja sitten on leveyttä siellä hyökkäyksessäkin. Maalivahti Aiden Hill ennenkin voittanut Stanley Cupin, niin ei tässä ole mitään. Vegas 4-0 jatkoa. Mun mielestä, mä sanoin tässä vaiheessa, Colorado ja Vegas NHL 2 parasta joukkuetta. Mun mielestä. Vegas Minnesota on. Vegas 4-0. Vegas 4-0.
Se kuunteli mua. Mitä sä sanoit? No siis 4-0. 4-0 mullekin. No niin, sitten on Kings ja Edmonton, ja tää on tosi mielenkiintoinen. Kuinka monessa kertaa, kun nää pelaa putkeen nyt playoffissa vastaan? Joku voi kertoa kommentoissa, oliko tää nyt joku 4. Mut nyt on Kingsin vuosi. Kingsi on parempi tänä vuonna kuin viime vuosina. Se on joukkue kanssa, mitä mä en ole ihan kauheasti seurannut, mutta on ollut tulessa. Olisikin vähittää jotain viiltävää analyysiä tähän, mutta en nyt halua feikkaa mitään. En ole Kingsia rehellisesti paljon kattonut, mutta mulla on semmonen fiilis, että Edmontonia nyt vähän enemmän kuitenkin seuranneena. Että Edmonton, niillä on ollut ehkä vähän vaikeampaa kuin jengi oletti. Edmonton oli mun Stanley Cup-suosikki ennen kautta, mutta ei ole kauden aika vakuuttanut. Mun mielestä siellä on siellä vieläkin samoja ongelmia, mitä on ollut viime kausina. Ehkä ei ole leveät tarpeeksi, puolustuspeli ja maalivahtipeli on kysymysmerkki. Kings vaikuttaa vaan tasapainoisemmalta jengiltä, mutta tää on ihan 50-50 itselle. Mä laitan Kingsin nyt 7 jatkoon tällä kertaa, mutta McDavid ja Draisaitl vastaan ekalla rundilla bettaaminen, niin ei ehkä ole se fiksuin juttu, että mä oon ehkä epävarmin mun veikkauksista jopa tässä sarjassa. On. Edmonton vie 4-2. Sitten päästään itään ja ai. Toronto Maple Leafs vastaan Ottawa Senators. Äijät. Toronto, mä sanon oikeesti. Ai mitä kertoo? Nyt. Ottawa vastassa, okei? Ei oo Florida, ei oo Tampa, ei oo mikään Prime Boston, Ottawa. Mä oon aina sanonut, että Toronto saa sen top 5 jengi NRissä. Käytännössä joka vuosi nyt viime vuosin saanut vastaan ekalla rundilla. Nyt on Ottawa. Ei oo mitään tekoista hävitä Ottavalle. Jos Toronto hävii Ottavalle, niin kaikki myyntiin, paitsi Matthews ja Nylander. Muut voi mennä. Mut se ei tule tapahtuu, koska Toronto tulee voittaa Ottavan 4-1. Ja mä oon siis todella luottavainen. Mulla on betsiä kiinni tässä sarjassa, että tää on. Nopeasti nyt mitä mieltä mä oon tämän vuoden Torontosta. Mun mielestä hyökkäys on aika samalla levelillä, mitä se on ollut viime kaudet. Maalivahtipeli on iso plussa nyt viime kausi. Ei oo Ilja Samsonovia oikeesti playoff-starterina, niin sillä pärjää pitkälle. Stolars ja Volli on ollut todella hyviä. Stolars varsinkin tämän kauden. Meillä on tosi hyvä veskakaksikko. Jengi kehuu Toronton puolustus tänä kautta tosi paljon. Joo, on siis Tanevi. Carlo trade deadlineilla tosi iso. Ekman Larsson kesällä. Paperilla siis Toronton pakisto todella hyvä. Ja puolustuspäähän todella hyvä. Mutta siis Toronton puolustus ei eroa viime kausiin verrattuna eroaa, mutta siis mä meinaan sitä, että viime kausinakaan Torontolla ei jäänyt puolustuksesta kiinni. Oikeasti. Se on jäänyt Torontolla viime kausina, varsinkin tosi paikoissa siitä kiinni, että meillä on saatu maaleja. Nyt me ollaan jo mutta niin kuin huomaatte, Toronto menee vähän eri lailla niin kuin tähän sydämeen kuin nämä muut. Vaikka meillä on kuinka hyvä pakisto, maalivahti näin, mutta meidän pitää silti saada niitä maaleja, mitä me ollaan viime vuosin tehty. Ja mä oon huolissani siitä, että Torontolla ei ole vaan niitä kiekollisia pakkeja. Vaikka on kuinka tullut panostusta puolustajiin, ei ole kiekollisia pakkeja oikein muuta kuin Morgan Rielly. Niin kuin oikeesti, joka sekin pelaa vähän niin kuin huonompaa kautta, vaikka se on ollut aina hyvä playoffissa. Ja siis totta kai tarvitaan hyökkäjiltä, Matthews, Nylander, Tavares, totta kai tarvii hyviä suorituksia. Mutta siis se miten mä näen lätkää, niin henkilökohtaisesti mun mielestä Toronto ei ole viime vuosina saanut tarpeeksi tulitukea viivasta. Se lähtee omista, että meidän pakit on joutunut heittää lasin kautta ulos semmoista helppoa ykkössyöttöä, hyökkäjä on pitänyt hakea tosi alhaalta. Viivapeli on käytännössä olematonta, joka meinaa sitä, että hyökkäjien pitää tehdä iso duuni hyökkäyspelistä itse. Ja tässä Toronto eroaa vaikka Colorado tosi paljon, että Coloradossa on Devon Tavesi, Makari, Girardi ja TMS. Ne luo tosi paljon tilaa niille hyökkäjille. Ja sit jengi katsoo vaikka Torontos playoffeissa, että joo, okei, tehtiin 1 maali pelissä, vitsi Marner, vitsi Nylander, vitsi Matthews, että se on mitään aikaa, mutta näillä äijillä on ihan jäätävän iso duuni, kun Toronto pakit ei saa hyökkäjille tilaa luotu. Okei? Tää on mun mielestä Toronton iso ongelma. Mä en kirjaimellisesti, kun mä kuuntelen noita juttuja, kukaan ei puhu tästä. Ehkä tää on vaan oma näkemys, mutta mä en koe, että tää ongelma on fiksattu. Sori, nyt menee tosi pitkäksi, mutta joo, Ottawa voitetaan. Palataan tähän Torontoon vielä. Joo, 4-1 Toronto Ottawa vastaan. Mä en edes sanonut Ottawasta mitään, mutta ei mihinkään. Paljon sarja Sä päättyy. vaan alistit niitä. Mä sanon 4-0. Kummalle? Kyllä sä tiedät. Toronto? Ai, nyt tuli nyökytys sieltä. Yes. Tampa Bay vastaa Florida. Tää on tasollisesti kovin ykkösrundin sarja. Tää voisi olla
Tässä on 2 jengiä, jotka vois ihan hyvin pelaa Stanley Cup-finaalissa mun mielestä. Tampa Bay on parempi, mitä ne on ollut moneen vuoteen nyt. Vasilevski palannut omalle tasolleen. Jäätäviä hankintoja Tampaat kesken kauden. Siellä on nyt vihdoin se syvyyskin tullut backiin, mikä Tampalla oli silloin kulta-aikoina. Ei ole ehkä ihan yhtä hyvä jengi kuin silloin, kun ne voitti noita kannuja, mutta ei ole mun mielestä paperin kaukana. Florida, ei tarvitse sanoa mitään. 2 vuotta peräkkäin Stanley Cup-finaalissa. Käytännössä sama runko, mikä viime kaudella meni loppuun asti. Seth Jones ei tullut mukaan TMS. Mutta tää on 7 pelin sarja. Ihan pakosti. Mä laitan Tampa Bay jatkoon. Ja tässä on se syy. Niin kuin mä sanoin, mä pidän Tampaa todella hyvänä. Mä en oo varma Floridalla nyt sit Matthew Tkachukista, että mikä sen kunto on. Ja sen takia mä laitan Tampan jatkoon. Jos Floridalla olisi kaikki terveenä, mä sanoisin, että Florida voittaa tätä 7. Mutta se, että mä en tiedä, siis Tkachukin kunto on niin kysymysmerkki, ei ole pelannut pitkään aikaa. Mä laitan kylmän viileästi Tampan jatkoon. Mutta tää tulee olemaan hikinen sarja. Ja mä luulen, että se vähän kanssa vaikuttaa, että Florida on nyt pelannut 2 finaalissa peräkkäin. Siellä voi semmoista tiettyä ekstra väsymystä olla myös. What's your opinion? Florida vie 4-2. 4-2, okei. Okay. Siis sulla on ollut ihan ok veikkauksia. Sitten, oi, tää tulee herättää mielipiteitä. Washington, Montreal. Washington idän ykkönen tänä vuonna. Niiden loppukausi meni vähän sekoillessa, huononi vähän pelin taso ja tosi paljon fokusta niillä meni siihen Ovechkinin maaliennätykseen. Sinällään ihan ymmärrettävää. Ja Montreal pääsi just edes playoffeihin. Patrick Laine-kumppanit, Suzuki Caulfield. Vähän sydän sykkinyt Montrealille, kun mä oon sitä franchise-mode pelannut Montrealilla. Montreal menee 7 jatkoon. Mä en luota Washingtoniin. Siellä on todella paljon pelaajia nyt ensimmäistä kertaa playoffeissa. Joo, onhan siellä sitä vanhaakin Carter Carson, Ovechkin kumppanit, mutta siis nämä McMichaelit ja kumppanit, tai uusi runko, mikä Washingtonilla on tulossa, ei ole tämmöisessä roolissa ollut ennen playoffeissa. Ei vaan niinku... Mä tiedän, mulla on fiilis, että Capsi sulaa nyt tää eka rundi. Mulla on vaan fiilis. Tai sit Montreal ylisuorittaa. Mut Montreal 7 jatkoa. Okei? Okay. Mitä siellä sohvan toisella puolella sanotaan? Montreal 4-1. Montreal 4-1! Se olisi aika sairas. Ja viimeinen sarja, Carolina Devils. Mä luulen, että Carolina menee konferenssifinaaleihin tänä vuonna. Ne on, siis analytiikka rakastaa Coloradoa. Ne vetää joka paikasta, ne on aina, tästä on puhuttu monessa paikassa, mutta ne on siinä maali odottamassa siis. NHL:n ykkönen on ollut monta vuotta, ne johtaa laukauksia NHL:ssä. Brindamurin pelitapa, kaikki tekee duunia, paljon vetoja. Mä pidän Carolina jengiä huonompana paperilla, mitä ne on ollut. On tullut menetyksiä, varsinkin pakistoa, mutta silti kyllä sieltä löytyy hyökkäykset Ahos, Vesnikovia. Niiden pitää pelaa stara-potentiaalilla, mutta siellä on ne pari timanttia hyökkäyksessä. Puolustus on silti hyvä. Propsit Jakob Slavinille, yksi mun lempipakeista NHL:ssä. Mä rakastan puolustuspelaajia, tälleen maalivahtina itse, ja Slavin, NHL:n paras puolustaja. Carolina menee tässä 7 jatkoon. Mä en puhunut Devilsistä mitään. Devils on saanut vihdoinkin maalivahdi, Markströmi. Paljon nopeutta kanssa tässä jengissä. Mä luulen, että jos Devils voittaa tämän Carolinan, tai kumpi tahansa tästä sarjasta, kumpi menee eteenpäin, niin tulee ole konferenssifinaalissa. Se tulee voittaa sen 2. rundinkin, sit Montrealia vastaan. Devils kanssa jengi, mitä mä en ole ihan niin paljon seurannut, niin ei nyt ole iso dataa, mutta nopea jengi, paljon hyviä pelaajia, nuoria pelaajia. Ihan hyvä pakistokin Devilsillä. Devils on itse asiassa paperilla ihan tosi hyvä, mutta... Joo, viiltävää analyysiä. Siis ylipäätään nyt täytyy sanoa, mä en oo tänä vuonna ihan niin paljon seurannut NRiä, niin ei nyt tuu ihan niinku hullua dataa joka jengistä. Tietenkin mulla on nämä omat jengit, mitä mä seuraan vähän enemmän. Mutta tosi paljon fiilispohjalta siis nämä mun veikkauksetkin menee. Tää nyt meni niin pitkäksi, että loppupoffeista mä en nyt kerro niin paljon, mutta siis Colorado menee lännestä, Colorado tai Vegas, siihen tulee ratkaista Stanley Cup. Ne tulee pelaa konferenssifinaaleissa vastakkain, mä oon shokissa, jos se ei tapahdu. Ja Colorado, mä kerroin jo syytä aikaisemmin, ne voittaa mun mielestä Stanley Cupin. Ja idässä Carolina voittaa Montreali, ei siitä se enempää. Mä sanoisin normitilanteessa, jos Toronto ja Tampa pelaa ekalla rundilla, niin Tampa menee jatkoon. Mutta koska mä oletan, että Toronto menee helposti ottavasta jatkoon ja Tampa joutuu hikoilemaan Floridan kanssa, niin Toronto tulee... Eikä tämä toiveajattelu, mutta ne tulee voittaa se Tampakin. Ne tulee voittaa 2. rundin. Toronto tulee freesimpänä siihen sarjaan, niillä on hyvä hype päällä ottavan sarjan jälkeen. Ja ne tulee voittaa Carolina konferenssifinaaleissa, koska Carolina tulee olemaan huonompi vastustaja kuin Tampa tuossa 2. rundilla. Siis ylipäätään täytyy sanoa, että toi Atlantin divisioona NHL:ssä idässä on aivan älytön. Aivan älytön. Tampa, Florida, siis...
ja Toronto, siis samassa divisioonassa, jokainen noista voisi olla mun mielestä Stanley Cup-finaalissa oikeasti. Et siitä kolmikosta tulee mun mielestä idän finalisti, mutta mä luotan Torontoa. Mutta Coloradolle ei riitä, ja syitä mä mainitsinkin tossa. Mä kysyn Oonat vikaa sarjaa, niin mä kysyn vielä sen, paljon päättyy Carolina ja New Jersey. Carolina vielä. Paljon. 4-3. Okei. Sama kuin mulla. Mitä mieltä olitte veikkauksista? Hei, ja nyt tulee formula lähtö, mun pitää olla tosi nopea. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olette videosta, mitä mieltä tämmöisestä vlogityyppisestä, ja kertokaa teidän pudotuspeliennakot kommenteissa. Ja kertokaa vähän mun sisältösuunnitelmastakin. Paljon asiaa tässä videossa. Mutta nyt formuloiden lähtö. Pääseekö Piastri? Pääsee. On kova. On Piastrit hullu. Ja kato, se Verstappen ajaa aina tonne pihalle. Ei se voi noin mennä. Se Verstappen menee kyllä aina oikeasti. Siis aina sieltä sääntöjä vähän niinku harmaalta alueelta. Oho! No niin, sit tapahtuu. No niin, tähän on hyvä lopettaa ja rupeaa katsomaan formuloita. Kiitti ja moro.